Joo, hyvää huomenta munkin puolesta. Tämä on tosiaan Samuli Aikio ja mä tuun tuolta Muhokselta. Itse työskentelen tuolla Utajärven ja Vaalan vammais- ja aikuissosiaalityön puolella. Ja mulla olisi tänään tosiaan tarkoitus puhua tästä vallasta ja mun otsikkona nyt on, niin kuin tuossa on näkynytkin, niin on tämä valta rajoittamisena ja riippuvuutena ja valotuksia sitten niin kuin vallan kaksiin kasvoihin. Ja tämähän on tämä valta on semmoinen aihe, että siitä on pitkään ja hartaasti keskusteltu, väännetty kättä, käyty kiivastakin debaattia. Ja yksi varmaan semmoisia keskeisimpiä asioita, mitä tuosta vallasta on keskustellut, on tämmöinen asia kuin vallan kolmet kasvot. Ja tämä on niinku tämmöisen brittiläisen sosiologian filosofi Stephen Lukesin tavallaan innovaatio, jonka hänen mukaansa tavallaan tätä valtaa toisen yli voidaan oikeastaan, eli yhden toimijan valtaa toisen yli voidaan oikeastaan niin kuin käsittää kolmella tavalla. Hän puhuu näistä niin kuin tavallaan kolmina kasvoina. Ja tavallaan nämä vallan ensimmäiset kasvot, niin se voi ajatella näin, että se on oikeastaan niiden, valta on niiden, jotka vievät voitoksia niin kuin päätöksiä tehtäessä. Eli jos nyt ajatellaan vaikka tätä palveluhankintalakia, niin tämä oli tavallaan sitten tämä palveluhankintalaki oli voitto niille, jotka toivovat palvelujen kilpailuttamisen vapautuvan mahdollisimman monille alueille. Ja vastaavasti se oli tappio niille, jotka toivovat, että tätä palvelujen kilpailuttamista olisi rajoitettu jollekin alueelle, esimerkiksi vammaisten asumis- ja työ- ja päivätoimintaan. Se oli heille niin kuin tavallaan tappioksi. Tämä on tietyllä tavalla tämmöistä nollasumman peliä. Ja tavallaan tämän valtakäsityksen tämmöiset keskeisimmät edustajat on sitten tämmöinen henkilö kuin Robert Dahl, sitten hänen jatkajansa, hänen oppipoikansa, sitten tämmöinen kuin Raymond Folfinger ja sitten Nelson Bolsby. Ja sitten tavallaan tämä vallan toiset kasvot, niin silloin tämä valta ymmärretään niin, että se valta ajatellaan olevan niiden, jotka kontrolloivat sitä, mitä asioita pöydälle nostetaan keskusteltavaksi ja päätettäväksi. Ja esimerkkinä tästä voisi ehkä sanoa sillä tavalla, että jos ajatellaan niin kuin tavallaan tämmöistä palvelujen kilpailuttamista haastavien väitteiden nostamista pöydälle niin kuin keskusteltavaksi, niin niitä monta kertaa vaikeutetaan vetoamalla esimerkiksi hankintalain velvoittavuuteen, mitään ei ole tehtävissä. Ja sitten palvelujen laadun parantamiseen paranee heti kertaheitolla, palvelutarjonnan lisääntymiseen ja sitten tämän hankintalain reiluuteen palvelun tuottajille. Nämä on tavallaan tämmöisiä jonkunnäköisiä jarruttajia tai hidastajia, jotka vaikeuttaa sitten puhumasta muilla termeillä ja muista asioista ja saa sitä keskusteltua vähän niin kuin laajennettua. Ja tämän vallan toisten kasvojen niin kuin ehkä keskeisimmät edustajat on sitten tämmöiset henkilöt kuin Morton Baratz ja Peter Pahra. Että nämä on ehkä ne keskeisimmät tässä. Sitten kolmas tavallaan tämmöinen kolmannet vallan kasvot, jota tämä itse Stephen Lukes edustaa, niin siinä valta ymmärretään niin kuin yksilöiden ajatuksiin ja haluihin vaikuttamisena niin, että he tahtovat asioita, joita he muuten vastustaisivat. Ja tästä voitaisiin ottaa esimerkiksi semmoinen, että jos ihmisten ajatuksia ja haluja muokataan kilpailulle otolliseen suuntaan, niin se voidaan tehdä niin kuin korostamalla kilpailun välttämättömyyttä ja tavallaan hyödyllisyyttä, mitä esimerkiksi noilla argumenteilla, mitä tuossa äsken toin, että palvelulaatu paranee, sitten palvelun tarjonta laajenee ja niin edespäin. Mutta, ja hyödyllisyyttä, vaikka ajatus olisi niin kuin näiden palvelun käyttäjien, eli näiden vammaispalvelun asiakkaiden kannalta, niin heidän intressien kannalta vastaista. Että tämä Lukes tuo niin kuin siinä esille, että se kyseenalaista, että onko yhteiskunnassa todellisuudessa näin suuri se konsensus ja onko se todellista vai ei. Että nämä on ehkä ne kolme tavallaan näitä vallan kolmen kasvet nämä kiteytettynä tuossa. Mutta sitten mä itse olen tässä ajatellut, että kun näistä vallan ensimmäistä kasvoista ne esittää monta kertaa hieman rajallisesti, niin mä pikkusen kerron siitä enemmän. Ja sitten mä korvaan nuo vallan toisen kasvot niin tärkeä, kun se on niin tämmöisellä toisella, mikä mun mielestä on jäänyt aika vähäiseen rooliin tavallaan tämmöisessä suomalaisessa keskustelua, tämmöinen kuin valtariippuvuutena. Että tämmöinen mulla oli niin kuin tavallaan semmoinen ehkä ajatus
miten mä nyt kytkin sitten tuon noihin kasvoihin tässä. Ja nyt jos ajatellaan tuota tätä vallan ensimmäisiä kasvoja, niin niistähän esitetään yleensä se kielteisempi puoli. Niin tuota, valta tällöin ajatellaan monta kertaa niin kuin rajoittavana. Ja se mikä siinä on niin kuin rajoittavana on se, että kun työntekijä käyttää valtaa asiakkaaseen, niin se asiakas toimii toisin kuin se olisi toiminut ilman sitä työntekijän väliintuloa. Ja siinä on tavallaan kaksi semmoista päämekanismia, millä tavalla se työntekijä voi tavallaan rajoittaa sitä asiakkaan toimimista. Ensimmäinen on se, että se voi tehdä sen päätöksen tasolla. Toinen on se, että se voi tehdä ihan jossakin tilannekohtaisesti semmoisen jonkun väliintulon, jos se puuttuu toimintaan. Ja sitten esimerkiksi näitä, minkälaisia päätöksiä se, esimerkiksi sosiaalityöntekijähän nyt tekee tuolla, esimerkiksi vammais- ja kehitysvammaispuolella, niin tekee päätöksiä esimerkiksi asumisyksiköstä. Tekee päätöksiä työ- ja päivätoiminnasta ja esimerkiksi näistä asumisen muutostöistä. Ja nämä voi tulla semmoisia päätöksiä, että tulee siellä tehneeksi, että ne jollakin tavalla ajattelee asiakas, että nyt ei mennyt aivan niin kuin olisi pitänyt. Hän on semmoinen olo, että nyt hän joutuu toimimaan toisin kuin olisi toiminut ilman tätä kyseistä päätöstä. Mutta sitten on tavallaan myös tämmöinen, no sanotaan, että se on ehkä joku tämmöinen tilannekohtainen interventio. Niin sitten se on ehkä enemmänkin tämmöistä niin kuin konkreettista toimintaa, että esimerkiksi jossakin kehitysvammaista jossakin tämmöisessä asumisyksikössä voi olla, että puututaan esimerkiksi asiakan toimintaan rajoittain sitä jollakin tavalla, jos esimerkiksi alkaa joku turvallisuus tai terveys vaarantua tai sitten toimitaan aivan niin kuin sopimattomalla tavalla, niin silloin tapahtuu tämmöinen rajoitus. Sitten se on myös monta kertaa se on niin kuin, siinä mielessä se on niin kuin negatiivista, että se toinen osapuoli siinä voittaa, eli tässä tapauksessa se mun esimerkiksi työntekijä voittaa ja asiakas häviää. Se on tavallaan semmoinen aika virtaviivainen malli, että tietyllä tavalla se asiakas joutuu joko luopumaan niistä omista pyrkimyksistään tai se joutuu ainakin lykkäämään niitä. Ja sitten tämä työntekijä voi sitten edistää niitä omia pyrkimyksiä sitten vastaavasti. Ja kolmas tässä on semmoinen keskeinen niin kuin tavallaan toimijoiden väliseen, että tämä valtaa niin kuin semmoisen toimijoiden väliseen ristiriitaan perustuva. Eli jos nyt ajattelee vaikka tätä päätöksentekoa, jos ajatellaan vaikka näitä asunnon muutostöitä, niin sosiaalityöntekijä saa tämmöisen hakemuksen, sitten hän alkaa katsomaan, että on toivottu esimerkiksi sitä sun tätä sitten tuonne pesutiloihin. Hän tekee semmoisen päätöksen, että hän turvaa niin kuin tavallaan, että asiakas pääsee esimerkiksi sinne suihkuun ja pystyy niin kuin turvaa niin kuin tavallaan asiakan hygienian minimaalisella tavalla, mutta sitten asiakas olisi myös toivonut, että se olisi laajennettu myös tavallaan sauna-aukon ovea, että hän olisi päässyt sinne. Ja silloin hän tavallaan hylkää sen osittain, jolloin siinä on ristiriidassa asiakkaan minimaalinen hygienistä huolehtiminen kautta asiakkaan nautinnollinen hygienistä huolehtiminen esimerkiksi siellä saunassa. Ne menee niin kuin tavallaan ristiriitaan. Sitten siinä voi olla joku tämmöinen, jos nyt ajattelee joka työ- ja päivätoimintapäätöstä, niin voi olla, että työntekijä tekee tämmöisen päätöksen, että se on kuulostellut monennäköisiä, mitä se esimerkiksi se asiakas haluaisi, minkälaista asioista hän näyttää, että hän voisi pitää ja hän voisi hyötyä ja häntä kiinnostaisi. Niin se voi olla, että se on ottanut sieltä yhden semmoisen ja tehnyt sen päätöksen. Mutta todellisuudessa asiakas ehkä haluaisikin semmoisen paikkaan, jossa olisi valittavana useammanlaisia näitä erinäköisiä muotoja. Mutta hän ei siihen sitten sillä tavalla pääse. Ja sitten jos otetaan tavallaan näitä ehkä tämmöisiä enemmän tilannekohtaisia niin kuin väliintuloja, niin ne on monta kertaa liittyy vähän tämmöiseen turvallisuuteen ja terveyteen. Esimerkiksi jos asiakas jossakin asumisyksikössä jättää ottamatta lääkkeensä, että miten tähän reagoi, että voidaan ajatella, että turvallisuuden vuoksi tämä on syvä puuttua. Tai sitten joku tämmöinen, että käydään vaikka toisen päälle, aletaan rikkomaan tavaroita sun muita, niin sekin on sillä tavalla niin kuin siinäkin rajoitetaan, mitä hän ehkä hetkellisesti haluaa tehdä, vaikka ei välttämättä sitten myöhemmin olekaan enää samaa mieltä. Että nämä on niin kuin semmoisia ehkä aika yleisiäkin tilanteita. Toki näitä on muitakin tämmöisiä, missä saattaa tulla jotakin seksuaaliseen liittyvät käytökset, missä on aina vetää vähän niin kuin rajanveto, että hetkinen, missä vaiheessa minä puutun, missä vaiheessa en. Onko tämä nyt ihan välttämätöntä? Nämä on tämmöisiä vaikeita asioita. Ja nämä on niin kuin tavallaan tämän negatiivisia juttuja. Nämä on mitä yleensä keskustelulla esiintyy, mutta sitten monta kertaa tämä valta on samalla myös tämmöistä tarkoituksellista. Eli siinä on ajatuksena se, että nämä yksilöt pystyvät tavallaan tekemään näitä omia pyrkimyksiään edistäviä valintoja.
Ja siinä on myös ajatuksena, että se on havaittava, että nämä työntekijä-asiakas pystyy ilmaisemaan ja tiedostamaan omat pyrkimyksensä ja myös sen, että jos niiden välillä on intressiristiriitoja. Ja tässä on ehkä haasteena sitten, jos ajatellaan tavallaan tätä vammaispalvelun puolta, että tässä asiakaskunnassa on kuitenkin kohtuullisen paljon tämmöisiä asiakkaita, joilla on enemmän tai vähemmän tavallaan tämmöisiä haasteita sitten näissä kognitiivisissa kyvyissä, että miten pitkälle he pystyvät sitten aina näitä ilmaisemaan näitä omia tarpeita, että tarviiko he esimerkiksi siihen jonkun omaisen tai läheisen tukea johonkin tämmöiseen, mutta tämmöinen on niin kuin tavallaan, mikä on tässä varmaan niin kuin mietinnässä sitten. Sitten tämä valtaa myös sillä tavalla episodista, että tämä poikkeaa niin kuin monesta semmoista valtavirran käsityksestä, kun ajatellaan, että valta on aina ja kaikkialla läsnä. Niin tässä se on sillä tavalla, että se on hetkellistä tai katkelmallista. Se valta kestää ainoastaan sen ajan, kun se rajoitetaan jotakin sille asiakkaalle tärkeää asiaa. Ja ne on ristiriidassa ja se loppuu. Se on tietyllä tavalla, voi ajatella, että valta on vähän niin kuin ajatellaan tumma yö taivas. Se on niin kuin sellaisia välähyksiä siellä täällä. Välillä ne ollaan voimakkaampia ja pitempiä, mutta ne ei ole koko ajan siellä. Sitten valta on myös tämmöistä ulkoista. Ja tällä ulkoisuudella viitataan monesti tämmöiseen eroon, että tavallaan tämä valta perustuu tavallaan tämmöisiin ulkoisesti havaittavissa oleviin eroihin niin kuin toimijoiden välissä resursseissa. Ja näitähän on vaikka ja mitä näitä resursseja, mitä ihmisillä on ja mistä he eroavat toistaan. Ihmisillä on esimerkiksi asemaa, energia, voi perustua se valta johonkin asemaan, energiaan, toisilla voi olla enemmän tietoa, toisilla voi olla enemmän aikaa, viehätysvoimaa, yhteistyökykyä ja niin edelleen. Mutta sitten tässä vallassa rajoittamissa monta kertaa jää sitten vähän vähemmälle huomiolle sitten tämmöiset asiat, että täällä tämä valtakäsitys, täällä on aika paljon myös tämmöistä positiivisia asioita takana. Ja täällä on myös semmoisia asioita, jotka tietyllä tavalla pehmentää tai tasapainottaa näitä negatiivisia piirteitä. Että ensimmäinen on tämä vallan havaittavuus. Se ei ole mikään semmoinen kaveri, joka luuraa tuolla kaapissa piilossa. Se ei ole mikään semmoinen, joka tapahtuu tuolla, tehdään jossakin kulisseissa. Se ei ole mikään semmoinen, mikä toimii selän takana. Se ei ole mitään semmoista niin kuin pahantahtoista manipulointia, jossa saadaan joku ihminen toimimaan vasten tahtoa jollakin tavalla. Tämä on siinä mielessä nämä on niin kuin, tämä positiivisuus on ehkä sitä, että nämä pyrkimykset ja sitten näiden pyrkimysten väliset ristiriidat, ne on niin kuin havaittavissa. Työntekijä ja asiakas voivat olla varmoja, että he havaittavat, he tietävät, milloin on kyse vallasta ja milloin ei. Toinen on sitten tämä puuttumien voimavarojen kompensoitavuus. Että ihmisethän eroaa suuresti, minkälaisia voimavaroja heillä on. Että siinä on ajatuksena se, että vaikka esimerkiksi työntekijällä ja asiakkaalla on puutteita jossakin näissä resursseja, he pystyy kompensoimaan, tasapainottamaan jollakin muilla resursseilla, he pystyy tavallaan ottamaan, kuromaan umpeen sitä eroa sitten niille. Kolmas on sitten tämmöinen potentiaalinen käyttämättä jättäminen. Ja tässä on monta kertaa sillä tavalla ehkä näin, että esimerkiksi jos ajatellaan ihan tämmöistä arkipäiväelämää jossakin asumisyksikössä, niin olettaisin näin, että työntekijä niin kuin yleensä käyttää tavallaan näitä potentiaalia, ottaa käyttöön vasta siinä vaiheessa, jos ne aika selkeästi niin kuin vaarantaa turvallisuutta tai terveyttä, tai sitten jos se on niin kuin räikeästi jotakin sopimatonta käytöstä. Mutta muuten hän jättää tavallaan ne niin sanotusti resurssit käyttämättä, niitä ei niin kuin oteta käyttöön. Ja tässä on nyt yksi semmoinen asia, että tämä valtarajoittamisena, niin tämä ei usko, että sitä valtaa on semmoisenaan olemassa. Se ei ole kyse siitä, että miten paljon sulla on resursseja, vaan miten taitavasti sinä sitä käytät. Että tämä antaa siinä mielessä, niin kuin vaikka resursseja olisi työntekijöillä monessa asiassa enemmän sitten kuin ehkä asiakkailla, niin se, miten niitä käytetään, miten taitavasti niitä käytetään, niin se voi tasapainottaa esimerkiksi tilannetta. Sitten on tämmöinen asia, tämä mä oon näköjään kirjoittanut väärin, pisteet mulle siitä. Että tämä on kirjoittanut, että valtaresurssien hajautuminen eri alueille, tämä pitäisi olla niin kuin vallan hajautuminen eri alueille. Että tavallaan, että vaikka jossakin työntekijän ja asiakkaan välissä kohtaamissa sitten olisikin niin, että se työntekijä on useammin niskan päällä siihen asiakkaan kuin asiakas, niin hän pystyy sitten tasapainottamaan sitä, että hän pystyy ehkä käyttämään valtaa jossakin muissa asetelmissa, esimerkiksi ystävien kanssa, perheen kanssa, sitten ehkä jossakin harrastuspiireissä ja muissa tämmöisissä. Ja tämä voi olla myös sillä tavalla, että kun se työntekijänkin kanssa toimii, niin se myös tilanteet vaihtelee, jossa se asiakas pystyy käyttämään sitä valtaa. Hän voi esimerkiksi päästä mukaan johonkin tämmöiseen, hän esimerkiksi pääsee määrittelemään, että
jonkun palvelun sisältöä, vaikka jos henkilökohtaista avustajaa otetaan mukaan, että okei, mihin sitä käytetään sitä henkilökohtaista avustajaa, minkälaisessa asiassa voisi mua auttaa. Sitten myös siihen, että miten paljon näitä tunteja voisi olla ja millä tavalla tämä järjestetään. Että nämä on esimerkiksi semmoisia, että se vaihtelee niin myös tilannekohtaisesti. Sitten tämmöinen, joka tasapainottaa myös tavallaan negatiivisuutta, on tämmöinen pelisääntöjen kunnioittamatta jättäminen. Se tavallaan niin kuin oikeuttaa puuttumisen. Että siinä on niin kuin ajatuksena se, että toisen ihmisen toimintaa voidaan rajoittaa, jos hän ei yritä tyydyttää omia tarpeitaan niin kuin, ja edistämään omia pyrkimyksiään niin kuin hyväksyttävillä keinoilla. Ja ne yleensä liittyy. Yleensä siinä mennään sitten lakien mukaan, mutta siinä esimerkiksi on tiettyjä velvoitteita, että pitäisi opiskella, pitäisi tehdä töitä. Että silloin monta kertaa, että voidaan sitten puuttua ihan niin kuin oikeutetusti. Mutta sitten tavallaan siinä on tämmöinen yhteisten pelisääntöjen kunnioittamatta, yhteisten pelisääntöjen yleishyödyttävyys. Että se tietyllä tavalla se suojelee myös sitten tätä työntekijää ja asiakasta noin pidemmällä juoksulla, koska kaikki voi luottaa siihen, että jos mä toimin tällä tavalla, niin mun toimintaan tullaan puuttumaan. Jos mä työntekijä ylittää valtuun tässä rajoittamisessa, niin siitä on mahdollisuus valittaa ja se voidaan oikaista ja siihen voidaan sitten päästä käsiksi, että se toimii. Ja ihan vastaavasti, jos asiakas itse ajattelee, että hän tekee jo toiselle vääryttä, siihen puututaan, niin hän voi myöhemmin luottaa myös, että myös hänen toimintaan puututaan sitten, jos hänelle itselle käy sitten niin. Sitten on paljon tämmöisiä tapauksia, missä se on tavallaan aika merkityksetöntä nämä rajoitukset. Sillä tavalla, että on asioita, jotka on niin kuin sosiaalityöntekijälle ja asiakkaalle tärkeitä. Ja on semmoisia asioita, jotka on vähemmän tärkeitä. Että se ei sillä tavalla ehkä tunnukaan ihan sillä, että olisi hirveän suuresta asiasta kyse, jos sua rajoitetaan semmoisessa asiasta, mikä sulle ei kauheasti merkitse. Ja sitten tämmöinen viimeinen, mitä on tuohon laittanut, niin täällä monta kertaa tässä valtakäsityksenä on tämmöisenä taustaolettamuksena, että nämä roolit on, ihmiset toimii niin kuin tässä yhteiskunnassa erilaisissa tilanteissa ja erilaisten ihmisten kanssa, niin mitä erilaisimpia ihmisen kanssa, heillä on erilaisia vaatimuksia ja odotuksia. He oppii tavallaan luovimaan tämmöisten erilaisten odotusten ristiaalokossa ja ratkomaan ristiriitoja. Sekin niin kuin tavallaan tasapainottaa sitten tätä vallan tämmöisiä negatiivisia piirteitä. Ja sitten mä oon ottanut tähän toiseksi tämmöksi valtanäkökulmaksi tämmöisen kuin valtariippuvuutena. Mun mielestä tämä on aika vähän ollut niin kuin julkisuudessa esillä. Ehkä ainut pienoinen välähdys, mitä itse muistan, niin oli aikanaan tämä gradu, jonka teki tämä kaveri, oliko se naisten seksuaalinen valta, oliko Henri Laasanen, mikä se oli. Hän käytti siellä, oli taustalla oli tämmöinen teoria, valtariippuvuutta, muuten mun mielestä se on ollut aika vähällä. Mutta tässä on niin kuin tavallaan tämän valtariippuvuutena, mä itse ajattelin, että sen ehkä tavallaan semmoinen, tämän näkemyksen viimekätinen perusta on tämmöinen kaveri kuin Richard Emerson. Se 1962 kirjoitti semmoisen lyhyen artikkelin, joka on poikinut aika paljon sen jälkeen. Toki on paljon muitakin, mutta hän on se ehkä, jotka on niin kuin tavallaan tutkinut näitä vaihtoisuutta ja tämmöisiä, mutta tämä Emerson on se, joka on liittänyt sen valtaan sitten näin tiiviisti. Niin tämä valta, siinä on kyse myös tämmöistä toiminnon välisestä niin kuin riippuvuussuhteesta. Eli jos ajattelee, irrotetaan tämä yksi sana kerrallaan, niin toimija, niin siinä se perustuu semmoiseen oletukseen, että tämä toimijat on niin kuin mielihyvää hakevia ja mielipahaa niin kuin välttäviä. Ja ne toimijat sitten oppii, kun ne toimii eri ihmisten kanssa tiedostamattaan niistä kokemuksista, minkälaisten ihmisten seuraan kannattaa hakeutua, minkälaisten ihmisten seuraan kannattaa ehkä välttää. Ja tämä niin kuin alkaa sitten toimia, että miten mä sanoisin, nämä riippuvuussuhteet tuo ihmisiä yhteen tai ne erottaa tai ottaa niitä pikkusen erralleen toisistaan. Ja sitten nämä riippuvuussuhteet luo niin kuin pohjan ihmisten välisille resurssille, eroille. Ja tavallaan sitten näille ihmisten välisiä resurssien vaihdolle. Kun näitä resursseja tavallaan, näitä on hyvin monen näköisiä. Ja mun mielestä tässä niin kun mennään tämmöiseen aika hienovaraisiin jaotteluun, että mun piti oikein itse miettiä, että mitä ne voisi olla, niin mä oon vähän tähän koittanut listata tämmöisiä jotakin, että mitä resursseja tavallaan, ne, no voidaan ymmärtää hyvin tämmöisiä erinäköisiä tekoja ja palveluja ja
jotakin eleitä ja semmoisia. Ne on hyvin pieniä semmoisia, mitä voi ajatella, että ne on tavallaan semmoisia resursseja, mitä ihmiset voi vaihtaa keskenään. Mutta mä oon tänne vähän listannut, mitä työntekijä ja asiakas voisi esimerkiksi keskenään vaihtaa. Mä oon pannut tämmöisen, että käytännön neuvoja voidaan vaihtaa vaikka omaperäisiin oivalluksiin. Ymmärtämistä voidaan vaihtaa vaikka rehellisyyteen tunteista. Keskustelu ja peliseuraa vaikka ystävällisyyteen, ristiriitojen pohdintaan, kompleksisuuteen ja moniulotteisuuteen. Eli tarkoitan tavallaan tämmöistä asiakasta, joka käyttäytyy sillä tavalla pikkusen arvaamattomasti. Jos on vähän vaikea, jos on monia tasoja, vaikea sanoa, millä tavalla hän nyt käyttäytyy ja mikä hänellä nyt ehkä on tässä ajatuksena. Sitten rohkaisua voidaan vaihtaa solidaarisuuteen ja lojaalisuuteen. Rauhoituskykyä vaikka energisyyteen, optimismia voidaan vaihtaa älyyn, lohtua voidaan vaihtaa ystävällisyyteen ja hyvään tahtoisuuteen ja käytännön apua arvostukseen. Että nämä on niin kuin tavallaan semmoisia vaihtoja, nämä on semmoisia syitä, miksi ne esimerkiksi sosiaalityöntekijä ja ohjaaja ja muut työntekijät, miksi ne hakeutuu toistensa seuraan tai välttää vähän toistensa seuraa, tai miksi ne hakeutuu useammin toisten seuraan ja hieman harvemmin toisen seuraan. Toki siellä on monia muita, mutta tämä on semmoinen, joka korostaa juuri näitä piirteitä. Ja sitten jos ajatellaan niin jotakin asiakassuunnitelmaa, kun sitä aletaan laatimaan niin ensimmäistä kertaa, niin sekin voi ajatella tietyllä tavalla niin vaihtoina. Että sosiaalityöntekijä esimerkiksi siinä, se vaihtaa tämmöisiä asioita. Se vaihtaa niin tavallaan palvelujen esittelyä. Sitten se vaihtaa tavallaan tämmöistä suunnitelmaa niin näistä tavoitteiden asettamista ja keinojen keksimisestä. Se vaihtaa tavallaan tämmöisiä ja tilanteen arviointia, mutta se ei yksinään pärjää. Sen pitää myös... Mitä? 5 minuuttia. Uhuh. Tämä oli piristävä. No pannaanpa vauhtia. No. Joo. Kyllä, kyllä. Eihän mennyt pasmat sekaisin. Ei tietenkään. Joo. Niin, mutta siis hän ei pärjää ilman asiakasta ja asiakas sitten tarjoaa tilalle, jotta tämä onnistuisi tämmöinen asiakassuunnitelman tai palvelusuunnitelman tekeminen, niin asiakas tarjoaa silloin tilalle avointa puhetta, mietintää ja yhteistyöhalua. Kumpikin tarvii toisiaan, niin ne vaihtaa näitä. Mutta sitten jos nyt ajattelee, mikä tässä on vielä oleellista tässä niin kuin vallassa riippuvuutena, on myös sitten se, että tämä perustuu oikeastaan kahteen asiaan, että miten paljon sosiaalityöllä ja asiakkaalla on niin kuin vaihtokumppaneita, joiden kanssa he pystyvät vaihtamaan näillä itselleen tärkeänä pitämiä asioita. Ja toisaalta se, mitä asioita he pitää tärkeinä. Että työntekijä ja asiakas monta kertaa poikkeaa tässä suhteessa toisistaan. Monestihan se tilanne, tai uskoin, että useammin tilanne on näitä, että asiakkaita on enemmän kuin työntekijöitä, jolloin työntekijät on tietyllä tavalla vähän niin kuin niskan päällä siinä, että heillä on enemmän valinnan varaa kuin näillä asiakkailla. Ja sitten kun puhutaan sitten vielä näistä vammaista asiakkaista, niin he ovat myös monta kertaa riippuvaisia juuri tietyistä tavallaan avun tarpeista, mitä se työntekijä pystyy. Eli tässä on tietty semmoinen epätasapainoinen asetelma. Mutta se tarkoittaa monta kertaa sitä, että nämä riippuvuusteorien mukaan sitä, että nämä asiakkaat joutuu ehkä kamppailemaan enemmän sitä päästöä sen työntekijän luo kuin työntekijä, jolla on tavallaan enemmän tarjottavaa tässä asiassa. Ja sitten siinä on vielä riskinä semmoinenkin asia, että jos on useampia tämmöisiä asiakkaita, joiden tavallaan vahvuus, ne resurssit, mitä ne voi tarjota, on samantapainen. Että, no otetaan vaikka semmoinen tilanne, että on semmoinen hyvin kompleksisti käyttävä asiakas, joka tarjoaa mielenkiintoisen haasteen. Se on tavallaan se resurssi, mitä se pystyy tarjoamaan työntekijälle. Mutta kun näitä tulee tarpeeksi monta tämmöistä asiakasta, niiden arvo alkaa laskemaan, se alkaa kylläntymään, se kaipaa jotakin toista se työntekijä, jolloin hän voi, että nyt mä kaipaan vaikka ehkä enemmän jotakin ymmärtämystä tai yhteistyökykyä tai jotakin tämmöistä. Että siinä on vielä tämmöinenkin riski. Ja sittenhän näissä on näitä kielteisiä puolia sitten tämmöisiä, että tietyllä tavalla se niin kuin sosiaalityöntekijä nostaa niin kuin asiakkaan valitsemalla omien palvelusta hintaa ja laskee sitten valitsematta jäänette asiakkaiden hintaa samalla. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että näiden asiakkaiden on tehtävä hieman enemmän työtä, käytettävä hieman enemmän aikaa ja tarjottava hieman erikoisempia palveluja sosiaalityöntekijälle kuin hänen, koska hän on tämmöinen ylilyöntiasema tässä.
Sitten tässä on toinen semmoinen negatiivinen juttu, mikä voi ajatella myös, että tämä on niinku ei-tarkoituksella toiminta. Kukaan ei tarkoita tämmöistä, mutta tämmöistä nyt sattuu ja tapahtuu. Me ollaan nyt huonommassa asemassa, te olette paremmassa asemassa. Se ei ole niinku tavallaan, kukaan ei tietysti tavallaan vastuussa asiasta, eikä pysty oikein vaikuttamaankaan siihen. Ja tässä on myös sitten, että se on tavallaan, se on aika pysyvää. Työntekijäasiat on kumpikin eri tavalla vähän niin kuin valtaedun ja valtahaitan niin kuin vankein. He vaan toimii siellä. He ei tarkoita tätä, mutta tietämättään he aiheuttaa sitten erinäköisiä tämmöisiä tilanteita. Montako minuuttia mun? Viisi minuuttia. No niin, mä otan sivun pois. No niin. No, tämä olikin liian pitkä. Joo. Sitten mä otan tämmöisen toisen puolen, että valalla on toki sitten myönteisempikin puoli, kun mä oon myönteinen ihminen, mä etin näitä myönteisiä. Niin jos nyt ajatellaan tätä tilannetta, niin mitä sitten se voi, se enemmän riippuvainen, mitä se voi tehdä, että se pystyisi niin kuin tasapainottamaan tätä tilannetta? No, ensimmäinen vaihtoehto on se, että se alkaa etsimään uusia vaihtoehtoja, eli uusia henkilöitä, joilta saamien resurssien avulla se pystyisi tyydyttämään niitä omia tarpeitaan tai edistämään niitä omia pyrkimyksiään. Esimerkiksi silloin asiakas voi toimia niin, että se alkaa etsimään vaikka sitä myötätuntoa, rohkaisua ja ymmärrystä. Se voi etsiä sitä vaikka esimerkiksi muilta työntekijöitä, jos sillä nyt sattuu olemaankin iltavuorossa poikkeuksellisesti useampi työntekijä. Tai sitten se voi etsiä esimerkiksi joltakin asuinkavereiltaan tai jotakin muilta tuttavilta tai sukulaisilta. Se on ensimmäinen mahdollisuus. Toinen on sitten se, että se voi vaihtaa tavoitetta niin, että se ei enää tarvikaan sitä henkilöä, josta se on riippuvainen. Esimerkiksi jos tämä asiakas on riippuvainen tämmöisestä ohjaajasta, joka opettaa häntä soittamaan jollakin instrumentilla, niin hän voi esimerkiksi vaihtaa sen kädentaitojen oppimiseen sen tavoitteen, jolloin hänen riippuvuutensa putuaa siitä opettajasta esimerkiksi. Sitten on mahdollista myös liittoutua vahvempaa osapuolta vastaan. Että jos vaikka nämä asiakkaat tuntee, että he on jossakin asiassa, he ei saa sitä, mitä he tarvitsevat, niin ne voi sitten liittoutua, että hei, me haluttaisiin tämmöistä asiaa. Ja se on yksi tapa niin kuin tasapainottaa myös. Ja neljäs asia on sitten tavallaan, että tämä asiakas alkaa niin kuin omia arvoja jotenkin kehittämään ja sillä tavalla yrittää nostaa niiden arvoa sitten sosiaalityöntekijän silmissä. Hän voi esimerkiksi kehittää omia työtaitojaan tai yrittää kehittää omaa kärsivällisyyttään tai voi esimerkiksi ajatella niin, että hän yrittää esimerkiksi arvostaa enemmän työntekijää, jolloin voi olla, että työntekijä tulee riippuvaiseksi hänen arvostuksesta. Jos tämä ei muita sitten niin paljon sitten heruu, niin se voi olla, että se auttaa sitten. Mutta nämä on ehkä ne neljä semmoista tasapainotuskeinoa. Se, miten nämä nyt on sitten uskottavia, on toinen juttu, mutta siis periaatteessa nämä tämmöiset on mahdollisia. Mutta sitten toisaalta näissä valtasuhteissa ei ole kyse myöskään nollasumma pelistä. Että nämä vaihtosuhteet hyödyttää eri asioissa molempia osapuolia. Eli jos työntekijä ja asiakas on yhtä riippuvaisia toisistaan, niin he voi samaan aikaan hyötyä yhtä paljon toisistaan. Jos ne on tosi riippuvaisia toisistaan, ne kumpikin hyötyy vuorovaikutuksen lisäämisestä. Jos on tosi vähän riippuvaisia yhtä paljon toisistaan, kumpikin hyötyy vuorovaikutuksen vähentämisestä. Mutta sitten jos se toinen osapuoli on sitten enemmän riippuvainen toisistaan, niin silloinhan se kääntyy toisinpäin. Että se enemmän, jos esimerkiksi asiakas on riippuvainen työntekijästä enemmän kuin työntekijä asiakkaasta, niin asiakkaalle koituu haittaa siitä, että työntekijä vähentää sitä vuorovaikutusta sen kanssa. Mutta vastaavasti, jos työntekijä on vähemmän riippuvainen sitä asiakkaasta, niin silloin se tarkoittaa sitä, että työntekijän intressien kannattaa olla se vuorovaikutuksen vähentäminen. Että ne menee tietyllä tavalla ristiin nämä. Ja sitten tässä, jotta tämä ei olisi niin selvä tämä asetelma, tässä on vielä semmoinenkin, että nämä asetelmat muuttuu myös siitä huolimatta, miten riippuvaisia on toisistaan, koska se johtuu niistä muista riippuvuussuhteista. Jos esimerkiksi asiakas löytää sieltä työntekijän ja asiakkaan ulkopuolelta tämmöisiä suhteita, joissa hän saa itselleen myötätuntoa, ymmärrystä, neuvoa, ohjausta, niin se asiakkaan arvo sitten, eikö sen työntekijän arvo sitten laske asiakkaan silmissä. Että tässä on tämmöisiä erinäköisiä variaatioita. Ja sitten tässä on uudelleen tämä, että tämä rakenteellisen valtaedun ylittäminen ei välttämättä edellytä tietoista vallankäyttöä ja vastustusta. Eli se ei ole tietoista,
Eli siinä ei pyritä aiheuttamaan toisille harmia eikä aleta vastustamaan ihan vastustaminen halusta, vaan se on rakenteiden ohjaamaa. Meitä työnnetään selän takaa sitten tietyllä tavalla. Ja sitten niin kuin mekanismina tämä niin kuin vaihto, se on huomattavasti sillä tavalla positiivisemmin mekanismi, kun ajattelee jotakin rajoittamista tai pakottamista, koska vaihtoehdessaan aina jotakin saa. Ei ole pelkoa, että ei saisi mitään. Jos saa vähän, niin saa kuitenkin jotakin. Et sillä on semmoinen myönteisempi sävy sitten. Ja tässä on tosiaan tämä, että ne hyödyttää eriästi palvelusten vaihtamisia. Tässä viimeisenä voisin sanoa tämmöisen, että tuokin mun mielestä voi ajatella, että on positiivinen asia, että nämä valtasuhteet ei niin kuin tavallaan muokkaa sitten, eikä täysin määräistä sen työntekijän asiakkaan niin kuin identiteettiä. Että se vaikuttaa ehkä enemmänkin hetkellisesti siihen käyttäytymiseen, miten se käyttäytyy, mutta ne ei muuta lopullisesti, se vaikutus ei ole pysyvää. Että tässäpä tämä. Kiitos. Loistavaa. Kiitoksia.